rupee tyyny ja pikkuhiljaa höyryymään siitä. Nyt on hyvä, kun on lievästä. Keräsemään. Tuossa niinku joku silittää. Nyt lähtee tyyny. Oli katsotaan tarkasti. Nyt sitten tyyny. Vajaa 2 minuuttia mennyt siitä, kun kynttilä laitettiin pötkölle, niin tyyny syttyi. Tässä vaiheessa todennäköisesti rupeaa pikkuhiljaa herkimmät palovarottimet saamaan siellä jo, jos on lähihuoneet tai siinä lähellä katossa, riippuen siitä etäisyydestä, minne sen savun pitää levitä. Nyt lähtee tyynyn sisukset palamaan, niin nyt vähän liekki kasvaa, kun siellä on hyvin palavaa ainetta sisällä. Mikä pojatkin kauemmas turhaa siinä hengittelette niitä katkoja, vaikka ulkotilassa ollaan. Tai se haisee tänne saakka toi tyyny, kun se palaa. Ja nyt on mennyt 2 minuuttia 40 sekuntia suurin piirtein. Että alle 3 minuutissa on jo noin näkyvät liekit. Siinä tiloissa on aika kitkerä savu jo. Eli ajatelkaa sitä, että jos tässä vaiheessa, kun kello näyttää nyt mitä? 3 minuuttia. 3 minuuttia. Vähän niin valolla näytän tänne, minkälaista savua sieltä rupeaa nousemaan. jos tässä vaiheessa talon asukas huomaa sen palon ja se soittaa palokunnan, niin tästä vielä 5 minuuttia, eli 8 minuutin kohdalla me vasta lähdetään liikenteeseen. Niin jos Ville sanoo vaikka 8 minuutin kohdalla, että on 8 minuuttia kulunut, niin kuvastaa vähän sitä, että eli tässä vaiheessa te soitatte hätäkeskukseen, hätäkeskus rupeaa selvittämään mitä on tapahtunut ja missä ja kuka soittaa ja ootteko kokeillut alkusammutusta, että onko teillä sammutuspeitettä. Oho, nyt lähti patja sieltä aika iloisesti. Tässä vaiheessa teille tulee paniikki, teitä neuvotaan pihalle. Tässä vaiheessa tuon pystyy vielä jauhesammuttimella sammuttamaan, mutta se vaihe menee aika äkkiä ohi, kun toi leviää noin hyvin tuossa patjassa. Teoriassa nyt voisi olla mahdollista siitä, kun palovaroitin on piipannut, niin ensimmäinen paloyksikkö saa hälytyksen ja ne rupeaa sänkyjen pohjalta ryömimään autoa kohti. Syttymisestä tai kynttilän kaatumisesta on vähän reilu 4 minuuttia nyt mennyt. Niin ajatelkaa, että jos ne on sisällä huoneessa, niin ei ole mitään Rupeaa asiaa. tupruttaa savua, että vaikka toi savu nyt tässä häviikin ulkoilmaan, niin miettikää jossain pienessä 10 neliön olohuoneessa. Se kaikki savu jää sinne, se ei elää yhtään liikaa, se vaan kerääntyy ja kerääntyy ja kerääntyy ja koko ajan se savupatsis paksunee siellä. Eli tässä vaiheessa ei enää siellä huoneessa pystyisi olemaan, se on ainoa se ryömiminen pois, jos tässä vaiheessa pystyy avahtumaan enää. Ja tuo on vielä puusohva, että se ei sytyisi se itse sohva niin helposti. Jos on tavallinen kangassohva, niin se palaisi paljon kovempaa. Niin siinä on vieressä verho ja ikkuna vieressä ja muita huonekaluja, mitkä rupeaa syttymään. Eli 5 minuuttia, reilu 5,5 minuuttia on nyt mennyt siitä, kun kynttilä kaatuu. Tyyny vähän. Ja nyt ensimmäinen vakinainen pelastusyksikkö olisi just lähtenyt tallista kohti palopaikkaa ja me oltaan vasta ajamassa asemalle. Vähän muutakin pelkkä sohva. Hyvällä tuurilla vanhassa Nommelassa paloauto voisi nyt ruveta olemaan kohteessa ja ne rupeaa tekemään selvityksiä vasta autosta. Ne patjaosat aika hyvin palannut, niin nyt palaa puuosat sitten vielä. Aika on mennyt vajaa 7 minuuttia tässä vaiheessa. Aika nopeasti. Ja tässä vaiheessa on savua siellä huoneessa niin paljon, että voi kohta tapahtua yleistyttyminen. Eli se koko savupattas syttyy sillä huomattaen palamaan ja sen jälkeen sytyttää kaiken muun siellä huoneessa, mihin toi tuli ei ole vielä levinnyt. Siitä yksi kohta pitkään kohti tippuu. 8 minuuttia mennyt. 8 minuuttia täyttyy nyt. Niin kutakuinkin tässä vaiheessa me alettais tekemään lähtöä keikalle, jos me oltais saatu hälytys tästä. Riippuen tietysti ajankohdasta, tuleeko se keskipäivällä, kun kaikki on töissä vai tämmöisen aikaan illasta, kun kaikki on sitten jo enemmän